Hyvää iltapäivää vaan vielä munkin puolesta kaikille ja kiva, että sitkeimmät on vielä paikalla ja kiitos kutsusta tulla puhumaan. Sovittiin, että tämä mun puheenvuoro pitää kaksi asiaa sisällään. Eli mä kerron lyhyesti alkuun tästä Mateas-hankkeesta. Eli Mateas tulee tuosta maahanmuuttajat terveyspalveluiden asiakkaina. Lyhyt hankeesittely ja sen jälkeen mä keskityn vielä tässä esityksessä kertoa niitä konkreettisia asioita, joita maahanmuuttajat on kertonut, mitä he haluaa, mitä he näkee tärkeänä terveyspalveluihin liittyen, niiden järjestämiseen, organisointiin, itse palveluun liittyen. Eli näistä tällaisista asioista tulee mun esitys koostuun. Mä yritän olla hyvin napakka. Eli ensiksi tästä hankkeesta. Tämä idea lähti tähän hankkeeseen yksinkertaisesti siitä, että me käytiin keskustelua eri toimijoiden kanssa siitä, että maahanmuuttajat ei välttämättä osaa hakeutua meidän terveydenhuoltojärjestelmästä niin kuin niihin oikeisiin paikkoihin hakemaan niitä palveluita. Tämä viesti tuli useammalta eri suunnalta ja haluttiin, että lähdetään vastaamaan tähän niin kuin hankkeena. Tai ainakin pyritään joitain vastauksia antaa helpottaan hankkeella. Me käynnistettiin tämä hanke tämän vuoden helmikuussa, eli vasta vähän reilu puoli vuotta sitten, ja kolmivuotisesta hankkeesta on kysymys. Ja niin kuin näette tuosta kuvasta, niin meitä on suht iso jengi tekemässä tätä hanketta. Yhteensä meitä on 11 henkeä, tosin osana omaa työaikaa me kaikki tehdään, että ei ole päätoimisia yksikään meistä. Tosiaan päätavoite tällä hankkeella on se, että näillä eri toiminnoilla, mitä me kehitetään tämän hankkeen aikana, niin pyrittäisiin helpottaa maahanmuuttajia löytää niitä palveluita ja saamaan niitä palveluita, mitä he milloinkin tarvitsevat terveydenhuoltoon liittyen. Mä kerron ihan lyhyesti nämä tavoitteet tästä hankkeesta. Meillä on 5 tavoitetta, eli nykytilan kartoitus, kuvaus. On tämä ensimmäinen. Sitä me ollaan nyt tehty ja mä haluan nostaa sieltä noi workshopit esiin. Eli niihin liittyen mä tuun kohta kertoa niitä, mitä ne maahanmuuttaja-ajatukset siellä workshopeissa on ollut. Ja sitten tämän kahden suuntaisen kotoutumisen näkökulmasta meillä on toimintoja sekä maahanmuuttajille, eli toi kohta 2 liittyy siihen. Eli meillä on perehdytyskoulutuksen luominen ja siihen liittyvät materiaalit, mobiiliapplikaatiota, YouTube-pätkää, kuvakorttia. Sitten terveydenhuollon ammattilaisille, kolmannen sektorin toimijoille on myöskin koulutusta. Ja siihen liittyen 2 lyhyt elokuvaa tehdään maahanmuuttajatarinoista. Ja ideana siinä on se, että niin kuin tavallaan pääsee, niin kuin saa sitä ymmärrystä lisääntymään lähinnä noiden lyhyt elokuvien ja tarinoiden muodossa. Neloskohta. Liittyy organisaatioihin, eli meidän kumppaniorganisaatioista valitaan tietyt organisaatio-osat ja lähdetään niitä kehittämään heidän toimintaansa, heidän niin kuin asiakaspalveluprosessejaan maahanmuuttaja-asiakkaiden näkökulmasta niin kuin oikeaan suuntaan. Eli palvelumuotoilun keinot ja maahanmuuttajien osallistuminen tähän on tässä niin kuin ne ydinjutut. Ja toki juurruttaminen, levittäminen on niitä keinoja. Eli sen takia halusin tästä hankkeesta nyt tässä kohtaa kertoa, että mä toivon, että tästä saadaan niin kuin hankkeen aikana myös niitä niin kuin käytäntöä helpottavia näkökulmia ja materiaaleja ja apuja sinne niin kuin terveydenhuollon järjestämiseen. Mutta sitten käytännössä se, mitä nyt vie niitä konkreettisia näkökulmia, mitä maahanmuuttajat on tuonut esiin, niin haluan niitä nostaa tässä nyt vielä muutamia kappaleita niin kun, keskusteluun tai ainakin tiedoksenne. Eli työpajoista nousseita näkökulmia. Tietenkin ensimmäisenä on se, että maahanmuuttajat itsekin sanoo, että heidän on tosi tärkeää tietää, miten tämä suomalainen terveydenhuoltojärjestelmä toimii, koska eihän voi asiakkaana toimia täällä meillä, ellei tiedä, mitä organisaatioita meillä on ja miten niihin hakeudutaan, miten se palvelupolku siellä organisaatioiden välillä menee.
Ja se, mikä korostui näissä näkökulmissa, on se, että se ajoissa saatu informaatio siitä terveydenhuollosta ja siitä tavallaan palvelujärjestelmästä koettiin tosi tärkeänä. Ja se koettiin, että jos sen saa riittävän ajoissa sen infon, niin se myöskin lisää luottamusta, lähtee rakentamaan sitä luottamusta tähän niin kuin terveydenhuoltojärjestelmää kohtaan. Ja organisaatiotasojen lisäksi on toki hyvä tietää myös niitä ammattiryhmien työtehtäviä. Esimerkiksi sairaanhoitajan rooli saattaa olla siellä joissain maissa hyvin erilainen kuin mitä se on meillä Suomessa. Ja sairaanhoitajilla voi olla, että on joissain maissa tällaisia hyvin epävirallisia omia klinikoita, joissa he toimii ehkä hiukan lievästi sanottuna kyseenalaisesti. Eli tämä saattaa olla yksi tekijä, mikä ehkä osaltaan selittää sitä, miksi sairaanhoitajiin ei ehkä täällä Suomessakaan luoteta sillä tavalla kuin ehkä niin kuin vois olla ihan perusteltua. Ja sitten myöskin tämä toimintakulttuuri, eli maahanmuuttajan lähtömaa ja suomalaisen terveydenhuollon toimintakulttuurissa olevat erot. Antibiootit olen nyt nostanut esimerkiksi, mutta kaikissa eroissa niin on tärkeää niin kuin tavallaan, että perustellaan, miksi me tehdään niitä asioita tällä tavalla. Miksi ei, ihan tavalliseen flunssaan ei saa antibioottikuuria. Ja myöskin yksi tärkeä näkökulma oli tässä se, että et joissain maissa terveydenhuoltopalveluita on totuttu vaatimaan välillä hyvinkin niin kuin kyseenalaisilla keinoilla, esimerkiksi ihan uhaten. Eli se, että se mikä on kotimaassa ollut se tilanne, niin saattaa olla myöskin vähän siellä taustalla vielä vaikuttamassa siihen, miten palveluita niin kuin ehkä vaatimalla välillä voidaan vaatia. Ja tietenkin kaikki tiedetään, että Suomessa se ei ole Suomen toimintatapa. Mutta tämä nousi esiin näissä maahanmuuttajien näkökulmissa. Ja se, mikä oli ilo kuulla näissä työpajoissa, niin tämä terveydenhuollon palveluiden niin kuin tasa-arvoisuus, yhdenmukaisuus, niin se koettiin, että palvelut on yhdenmukaisia ja niin kuin kantasuomalaisten kanssa, ja koettiin, että se asia myöskin toimii tällä tavoin. Ja sitten toi kolmannen sektorin toiminnasta. Näitä palveluita, tällaisia matalan kynnyksen palveluita haluttiin paljon. Maahanmuuttajien niin kuin näkökulmasta niitä toivottiin, mutta niitä toivottiin myöskin hyvin paljon niin kuin terveydenhuollon näkökulmasta. Ja se, mikä ehkä tässä nousi niin kuin ajatuksena kaikista keskeisimmin esiin, on se, että terveydenhuollon puolella ei välttämättä tunneta ja tiedetä niitä kolmannen sektorin tarjoamia palveluita ja toimintoja ehkä riittävän hyvin, että osattaisi ohjata sinne matalan kynnyksen toimintojen pariin sitten maahanmuuttaja-asiakkaita. Ja sitten vielä nämä kulttuurinäkökulmat. Eli ne on varmaan hyvin tuttuja nämä asiat, mutta joitain konkreettisia juttuja näihin liittyen nostan vielä tässä kohtaa esiin. Eli toi kieli nousi totta kai yhtenä keskeisenä asiana esiin, mutta se nousi siinä mielessä myös, että jos ajatellaan, että siellä terveydenhuollon vastaanottotilanteessa maahanmuuttaja-asiakkaalle on tilattu tulkki, niin miten voidaan olettaa, että kun se saa sen kutsukirjeen kotiin sinne terveydenhuoltoon ja se on suomen kielellä, niin miten voidaan niin kuin olettaa tavallaan, että se prosessi lähtee siitä liikkeelle, niin tavallaan sen vuoksi, ja tästä näkökulmasta haluan nostaa tuon kielikysymyksen, että se niin kuin tavallaan nähtäisi se terveydenhuolto muunakin kuin pelkästään siinä niin kuin vastaanottohetkellä tapahtuvana toimintana, vaan se on pidempi prosessi, ja tämä kieli pitäisi huomioida siellä niin kuin prosessissa sen kaikissa vaiheissa. Ja toisaalta se, mitä toivottiin, niin huonolla kielitaidolla varustettu ihminen kokee, että hän saa kasvotusten paljon helpommin itsensä ymmärretyksi kuin puhelimella tai saatika sähköisten ajanvaraussysteemien kautta sompailemalla. Eli jos niin kun terveydenhuollon puolella organisaatioiden sisällä se on mahdollista, niin tämä oli niin kun yksi iso toive, että se kasvotusten niin kun asioiden hoitaminen siellä, esimerkiksi ajanvaraaminen, niin se oli hyvin niin kun toivottu asia. Ja
sukupuoli. Lähinnä tässä kohtaa tarkoitan tällä työntekijän niin kuin sukupuolen merkitystä sille asiakkaalle. Ja ehdotuksena ihan puhtaasti nousi, että jos ei vielä siellä terveydenhuollossa ole tapana, että voidaan kysyä sitä, että onko sillä työntekijän sukupuolella merkitystä, niin maahanmuuttajat nosti tätä esiin, että se kannattaisi siellä kysyä. Myös terveydenhuollon ammattilaisten puolelta tuli tähän tavallaan niin kuin, kannatusta siinä mielessä, että jos se vastaanottoaika jää sen takia käyttämättä, että se on toista sukupuolta se ihminen siellä, niin tavallaan tämä näkökulma kummastakin niin kuin näkökulmasta katsottuna niin oli toiveena. Ja tämä on nyt ehkä tällainen herkkä aihe myöskin, minkä nostan esiin tässä. Me saatiin myös tällainen hyvin konkreettinen ikäraja maahanmuuttajien kertomana. Et he sanoivat, että jos henkilö on yli 60-vuotias, niin silloin sillä terveydenhuollon ammattilaisen sukupuolella ei ole enää niin iso merkitystä. Me kysyttiin, että oletteko te ne ihan tosissanne? Ja kyllä, näin. Ja he antoivat tosiaan tällaisen selkeän ikärajan, niin mä ajattelin, että arvoin vähän aikaa, että sanonko sitä tässä, mutta mä ajattelin, että tämä oli hyvin tällainen konkreettinen, niin sanon sen nyt kuitenkin myös. Ja perhekeskeisyyteen liittyen tavallaan se, niin kun se merkitys myös sinne terveydenhuoltoon ja se suvun niin kun päätösvalta terveydenhuollon niin kun asioissa, että mitä voidaan tehdä, mitä ei voida tehdä, niin sitä ei voi väheksyä. Joissain perheissä sillä on isompi vaikutus ja joissain pienempi vaikutus. Varmasti tiedätte tämän asian paljon paremmin kuin minä, mutta se, että vaikka olisi sama lähtömaa ja sama uskonto, niin voi olla hyvin konservatiivinen tai hyvin liberaali suhtautuminen tai jotain siltä väliltä. Mutta se vaikuttaa terveydenhuoltoon tosi paljon. Uskonnollisuudesta maahanmuuttajista osa korosti sitä, että uskonnon ja tapojen erottelua. Eli tavallaan se, että se on niin kuin tärkeää nähdä nämä kaksi asiaa erikseen. Ja vastaanottoajoista sanon vielä lyhkäisesti tämän. Eli joissain maissa vastaanotolle, lääkärin vastaanotolle esimerkiksi jonotetaan. Eli se on ainut keino päästä sinne. Jo tämä pelkästään tämä ajan varaaminen voi olla niin kuin ajatuksenakin jo vähän vieras, että aika pitää varata ja sitten sitä pitää noudattaa. Ja myös tämä niin kuin kiireellisyys, että jos niin kuin hoidon tarpeen kiireellisyys, se määrittelee sitä vastaanotolle pääsemistä, että joku menee jonon ohi, koska sillä on kiireellinen tarve sillä hoidolla, niin saatettiin kokea jopa rasistisena. Tässä on mun viimeinen slaidi, mutta mä luulen, kello on sen verran paljon, että tässä on hyvin paljon samoja asioita kuin mitä tuossa äskeisessä oli. Ja yhden kohdan nostan esiin tästä, joka on toi toiseksi viimeinen. Eli tämä tuli aika voimakkaasti näissä keskusteluissa esiin, tämä mielenterveystermin välttäminen. Se koettiin hyvin leimaavana ja sen takia siellä oli aika voimakas toivetta siihen, että sitä vältettäisiin, mutta siitä on jo tänään keskusteltu myöskin tässä aikaisemmissa esityksissä. Jos haluatte jostain näistä jatkaa keskustelua vielä tarkemmin, niin on edelleen paikalla ja siinä on mun yhteystiedot vielä, niin mielelläni jatkan keskustelua myös puhelimitse tai sähköpostin välityksellä. Kiitos.